Mun nimi on Kirsi Hangasmaa ja mä oon hiusalan opettajana koulutuskeskus Jedussa Nivalassa. Mä oon Jedulla ollut päätoimisesti töissä vuodesta 2010. Pääpainohan siinä mun työssä on tulevien ammattilaisten opettaminen. Mä opetan sekä teoriaopintoja että käytännön työtä ja hyvin monipuolisesti erilaisia osa-alueita parturi- ja kampaajan työstä. Jedussa on tosi mukava olla töissä. Mä tykkään opettamisesta ja nuorten kanssa työskentelyhän on aina tosi kivaa. Ja työtehtävät on monipuolisia ja vaihtelevia ja saa toimia erilaisten ihmisten kanssa. Ja saa nähdä sen nuoren kasvun siitä nuoresta aikuiseksi ammattilaiseksi, niin se on tosi hienoa. Mä valmistuin parturikampaajaksi vuonna 1996. Sitten mä toimin yrittäjänä. Parturikampaamon yrittäjänä 13 vuotta. Halusin jatkaa sitten opintoja ja vähän alalla eteenpäin, niin mä sitten opiskelin hius- ja kauneudenhoitoalan ammattikorkeakoulututkinnon ja opettajan koulutuksen. Ja siinä ohessa tein sitten sijaisuuksia myös tänne Jedulle, opettajan sijaisuuksia. Ja tosiaan 2010 vuodesta asti on sitten toiminut päätoimisena opettajana täällä. Ja toimenkuva on pysynyt kohtuullisen samanlaisena. Toki vastuut on lisääntynyt vuosi vuodelta ja ryhmäohjausta ja muuta semmoista tullut. Ja nyt mä sitten opiskelin Moston ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon. Sen jälkeen sitten mut valittiin Skills Finlandin lajipäälliköksi hiusmuotoilulajiin. Lajipäällikön tehtävänä on järjestää ja koordinoida kansainvälisen kilpailutoiminnan valmennus. Ja se mun tehtävä lajipäällikkönä on koota se valmennustiimi, houkutella ne valmennettavat sinne mukaan, järjestää ne valmennukset yhdessä sen tiimin kanssa, hankkia rahoitusta, markkinoida, mainontaa, tiedotusta ja sitten tietenkin järjestää nämä Euroskills ja WorldSkills-karsinnat. Mä oon ollut taitajatoiminnassa mukana aika pitkään. Mä oon ollut taitajavalmentajana ja huoltajana kilpailussa meidän opiskelijoiden kanssa. Sitten mä oon ollut useammankin kerran tuomarina arvioimassa niitä taitajatöitä. Ja sitä kautta se kilpailumaailma on tullut sitten tutuksi. Ja sitten kun tämä lajipäällikön paikka oli vapaana, niin avoinna, niin esimiehen ja työtovereiden rohkaisusta sitten lupauduin, että no mua saa esittää siihen tehtävään ja sitä kautta tulin sitten valituksi. No, lajipäällikön työhän on tosi mielenkiintoista ja palkitsevaa, että siinä pääsee tapaamaan erilaisia ihmisiä ja saa työskennellä tosi motivoituneiden ja innokkaiden ja taitavien nuorten ammattilaisten kanssa ja pääsee niin kuin auttaa heitä kehittyä sinne omaan huippuosaamiseensa.